What does it smell like, Ethan? Like smoke, of course. Okei, 2 minuuttia pohjoiseen, niin sitten on se vuori. Siis ei ajallisesti 2 minuuttia, vaan maantieteellisesti. Se on 48 astetta 3 minuuttia. Sen täytyy olla tämä. Siinä on jäätikkö tällä puolella. That's a lot of snow. Actually, I think those are glaciers. Siellä on sen verran krevasseja, ettei ei voi ehkä ihan mennä yksin kiipeilemään. You'd probably slip and fall into one of those. Ajaa, tässä on suoraan edessä on Spider Gap. Ja tuolla on Spider Meadows. Se on erittäin fantastinen mesta. Highly recommended. Okei. Lasse sanoi, että se oli paras haikki, missä hän on koskaan ollut. Okei. Ja sitten täällä on tämmönen lumikenttä. Me mentiin ensin niinku tonne vasempaan päin. Ja sitten tultiin täältä jonkun solan yli ja sitten täältä Spider Gapista, joka on nyt kello 11. Spider Gapin pohjoispuolella on pieni järvi ja sitten se järven ja Spider Gapin välissä on lumikenttä. Joo. Se ei oo jäätikkö, se on vaan lumikenttä. Niin me tultiin tuolta. Tehtiin semmonen luuppi, oliko se 3 päivää? Joo. Does Spider Gap and Fantastinen. does Spider Gap and Spider Valley have lots of spiders? Ei, vaan se näyttää vähän niinku hämähäkiltä. Saat sä yhtään kuvia? Joo. Kyllä mä oon ottanut jo aika monta. I think mä luulen mä näen sen järvi. Ja toi lumikenttä, niin siinä on hyvä olla jäähakku, mutta ei se mikään vaikea ole. Ja fantastiset näköalat Glacier Peakista. Niin. Mut järvi on aika kylmä, et siellä ei kannata sinne ehkä uimaan ainakaan heti. Siellä on vielä noin paljon jäätä. Niin mä ajattelin, jos mä tulisin ensi viikonloppuna tänne. Joo. Tonne Clark-vuorelle. Me varmaan huipulle, mutta Niin. jonnekin tonne Laaksoon. Vähän telttailemaan. Joo. Ei tänne ihan Spideriin, vaan vähän ylemmäs tonne Napeekvajoen äärelle. Tuolla näkyy jonkun eikö? Meneekö tonne tie? Toi on teltta vai mikä tuolla?
Joku keltainen juttu ja... Ei täällä mun mielestä teitä ole. Ei se tie ollut se... Mä ensin luulin, että siinä oli auto, mutta mä luulen, että se oli teltta. Nyt on suoraan edessä se Clark-vuori. Ja sit siinä on jotain muita vuoria, mä en muista niiden nimiä. Ten Peak on yksi vissiin ja sitten tietysti Glacier Peak tossa. Hey, there's some sort of lake. Joo. Tää on erittäin hienoa seutua, kun täällä on niin paljon järviä ja... Tuolla jossain on Clark. Ja jäätikö? Nyt noustaan 10 500 ja lennetään Glacier Peakin ympäri ja nyt mennään takaisin Rentoniin. Are we going back? Joo. Mitäs korkea tää on? Onks tää 10 800? Ei. Eihän Glacier on niin korkea. Toi Bakeri on 10 800. Melkein kouluviikko. Joo. Turbulence. Näkyykö siellä ketään? Ei. Caution, terrain. Terrain ahead. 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 Onkohan siellä kukaan käynyt pitkään aikaa? Kun sinne on nykyään niin vaikea päästä, kun on tiet ja polut kaikki. Lumessa. Ei kun, no on lumessakin ehkä, mutta ne on kaikki maanvyöryjen takia tuhoutunut. Tiet ja polutkin. Et ennen tän pystyi viikonlopussa ihan helposti kiipeämään, mutta nykyään pitää tulla hirveän pitkää kautta. Se olisi kiva kiipeillä kyllä, kun ei ole ketään muita. Jäätiköllä. Onhan siellä jälkiä. Näet sä Tuomas, tuolla on jälkiä, kun on ihmiset. On siellä jengiä, hei. Näet sä? Kello 2. Näet sä ne? Joo.
tell from this altitude. On menossa alaspäin. Niillä on ollut mahtava keikka tänään. Hieno ilma. Me ollaan sen kaakkoispuolella. Mikähän reitti toi mahtaa olla? Okei, sitten suoraan kohti Rentonia. I have a pilot weather report for you. Altitude 10,000 feet. Sky is clear above, but there's a layer of smoke and mist 10,000 feet and below. Above the layer, the visibility is unlimited. Below it, it's 20 miles. Temperature 10 degrees, wind 260 at 20 knots. Negative turbulence. Renton Tower, Skylane 735 Lima Hotel is a beam Bellevue with Lima inbound for landing. Skylane 735 Lima Hotel, Renton Tower, right it. Southwest Tower, right and ground, reposition approved. Skyline 735 Lima Hotel, light and observe, make factorial arrival, report the Whitewater Tower. Traffic 1 o'clock, 3 miles northbound is a Bonanza 2400 indicated. Looking for the traffic and we'll report the Whitewater Tower, 5 Lima Hotel. Kylläpäs me ollaan korkealla. Cessna 9537 Quebec, traffic follows, just approaching the blast shield, full stop, additional traffic over the Valley Medical remaining west of the runway. Helicopter northbound at 500 feet. Sync rate. Sync rate. Looking for that traffic. Helicopter 202 Charlie, traffic is a Cessna over the blast shield for the full stop, additional traffic, Skyhawk approaching the base turn for runway 34. Just unavailable. This wasn't here when we took off. Hey, I remember where a car parked. There. Time's up. Helicopter 2 Charlie has the traffic turning base. Helicopter 2 Charlie, roger. Remain west of the runway. Alpha taxiway at Whirlwind, clear to land, wind 3205. Clear to land Alpha, we remain west of the runway, 2 Charlie. Cessna 735 Lima Hotel, cross the hold bars, hold short of Alpha taxiway, helicopter traffic inbound from the south, landing at Whirlwind, and I'll advise continue taxi momentarily.